Moi, minä olen Heikki Saironen. Tiedättekö mikä on alkanut viime aikoina ärsyttämään? Se, että maailmassa ei ole tarpeeksi ideologeja. Jep, kuulit oikein. Ideologeja. Tämä ei ole erityisen suosittu näkökulma, mutta se on silti totta. Antakaa kun selitän. Ihmiset eivät pysähdy miettimään, mitä ideologin vaihtoehdot ovat. Ideologihan on poliitikko, jota ohjaavat poliittiset periaatteet. On ideologeja, joita ohjaa usko puhtaaseen markkinatalouteen. On ideologeja, joita ohjaa kommunismin tavoittelu. Mutta näillä tyypeillä on periaatteet, joita sitten yritetään politiikalla puskea eteenpäin. David Roberts kirjoittaa mainiossa artikkelissaan Tech nerds are smart, but they can't seem to get their heads around politics. Ja oikeastaan lainaa siinä muita, että ideologian päävaihtoehdot ovat transaktionaaliset poliitikot ja puhtaat partisaanit. Eli nämä voisi suomentaa jotenkin tyyliin sulle mulle poliitikot ja puhtaat puolueen soturit. Sulle mulle poliitikko tekee asioita saadakseen jotain, eli puhtaasta itsekkyydestä. Ihminen tekee politiikkaa saadakseen esimerkiksi mammonaa, kuuluisuutta tai jotain semmoista. Suomessa tuskin hirveän usein rikastutaan lahjuksilla, mutta aika tavallista on ruokkia jotain narsismin muotoaan. Kuuluisaksi politiikassahan nyt pääsee täälläkin. Sitten puhtaat puolueen soturit taistelevat vain, että oma puoli pärjäisi. Meidän pitää tehdä näin, jotta kannatuksemme kasvaisi. Aika tyypillinen lause suomalaisen politiikan kabineteissakin. Tai ei tietenkään meillä, mutta siis muilla. Ideologi näkee maailmassa jotain muutettavaa ja lähtee muuttamaan sen. Valtaa haetaan päämäärän saavuttamiseksi. Ideologian haasteet on tietenkin sokeaksi tuleminen muuttuvalle maailmalle ja konfirmaatiobias, eli se, että me kaikki eriasteisesti valikoimme faktamme tukemaan omia tavoitteitamme. Kun halutaan todistaa, että minimipalkka on huono juttu, ei luotetakaan niihin tutkimuksiin, joissa se onkin ollut ihan ok. Kun halutaan puhdas markkinatalous, ohitetaan ilmastonmuutos huijauksena, koska se häiritsisi omaa tavoitetta. Olen melkein varma, että suurin vastenmielisyys ideologisia poliitikkoja kohtaan on yksi syy siihen, että maailma on juuri nyt vähän huonossa kunnossa. Eurokriisi ei ratkea, kun kukaan ei oikein uskalla tehdä mitään. Sehän laskisi kannatusta. Eihän tekijöistä tykättäisi. Minä menettäisin jotain, tai meidän puolue menettäisi jotain. En usko, että sulle mulle poliitikko voi johtaa ketään puhtain motiivein. En usko, että puhdas puolueen soturikaan voi johtaa muuta kuin ehkä yhtä puoluetta, ehkä hetken. Jos haluttaisiin ihan oikeasti johonkin meitä vähän parempaan kannustavia johtajia, niillä pitäisi olla joku annos ideologiaa mukana. Nyt olisi tarve niille, joilla on missio, ja semmoinen missio, johon voidaan lähteä mukaan. Siihen tarvittaisiin ideologisia poliitikkoja, ja sitten meidän tietenkin olisi tehtävä lyödä niitä todellisia faktoja pöytään, ettei ideologia sokaise liikaa. Mutta tämä maailma todella tarvitsee juuri nyt johtajia. Ja sellaisia, jotka saavat muut innostumaan ja jotka eivät seuraile muita ja vähän huutele ohjeita takaa. Syyria, ilmastokriisi, eurokriisi, kriisejä riittää, ratkaisijoita paljon vähemmän.